Moro. Saunas rupeaa veri virtaamaan. Päässä. Tuli sellainen ajatus nyt, kun on seurantana maailman menoa, eli halutaan estää tiedon jakamista. Eli eri sosiaalisten medioiden kautta. Ja halutaan, tai itse asiassa Google on nyt jo kehittänyt joitakin vuosia sitten sellaisen internetsivusto vaihto kautta pyyhintä työkalu. Voi sitä kutsua ehkä aseeksikin. Ehkä ei aseeksi, mutta no ehkä aseeksi, joo, aseeksi vaihtoehtoista uutisointia ja tietoa vastaan. Ja siitä joku TikTokkaja olikin tehnyt hyvän videon jo. Jos sattuu, että mä löydän sen, niin mä voisin sen tietenkin tähän vielä linkittää, mutta siitä on nyt ruvettu uutisoimaan ympäriinsä siitä, että pitäisikö alaikäisiltä tai nuorilta poistaa sosiaalinen media. Ja mitä niille jäisi silloin puhelimiin? Puhelimiin jäisi silloin pelit, johon on mainoksia. Ja taskulaskin kalenteri, kamera. Ja joku pikaviestipalvelu, jolla voi lähettää kaverille viestiä. Kyllä mä ymmärrän tietenkin sen, että näinkin on ajateltu. Ja ne on varmaan turhautunut aika monet vanhemmat, varsinkin siellä Australiassa vai mihin ne nyt, vai Kanadassa, mihin ne nyt ensimmäisenä on tuomassa sitä asiaa vireille. Siellä on varmaan turhauduttu siihen, että kasvava väestö on alkanut vastustamaan varmaan valtaa pitävää porukkaa, koska niitä äitiä, isiä, vanhempia, mummoja ja pappoja on jollakin lailla varmaan George Orwellin kirjan mukaan vähän niin kuin ohjattu. Vuonna 1984. Ja sitten ne, jotka kuuluu siihen puoliskoon, joka pitää sitä luotettavinta tietoa, se tieto, mikä ympäri maailman kulkee alle sekunnissa ja joka tulee joka uutistoimista ja uutisista maan omalla kielellä läpi, samat uutiset ja samat totuudet, mitä WHO ja YK on nyt sitten antanut ohjeeksi, niin nyt sitten toteutetaan sitä myös internetsivuilla sillä lailla täällä valkoisella puolella, ei siellä darknetissä, vaan siellä valkoisella puolella. Eli täällä säädellyllä puolella nyt sitten sillä lailla, että jos vaikka nyt minä kirjoittaisin nettisivun, jossa puhuttaisiin vaikka siitä, että voi on ihmiselle hyväksi, koska se on oikeata rasvaa, liha on ihmiselle hyväksi, koska se on, ja varsinkin metsäliha, koska se on niin puhdasta kuin se voi olla. Ja sitten kun se menee sen jossain vaiheessa sen Googlen generoiman hakusysteemin läpi ja siellä havaitaan tällainen nettisivu, niin jos siellä on vaikka tämä hirvenlihaa metsästä taikasanat, eli hirvenlihaa metsästä, ja ennen tätä Googlen moderointia, eli sen työkalun käyttöä, niin mä pystyn hakemaan Googlella, että hyvää hirven lihaa metsästä tai hirven lihaa metsästä. Niin mä saan tiettyjä hittejä siihen Google-hakuun. Mutta kun Google moderoi sen nettisivun ja ne ohjaukset sen niille hotlinkeille, aktiivilinkeille, niin sen jälkeen kun mä haen hyvää hirveän lihaa metsästä, niin voi olla, että mulla tulee joku
keinolihamainos-sivu, johonka on ympätty tämä hyvää hirvenlihaa metsästä niin kuin hotlinkiksi. Eli kun haku on ennen hakenut sen mun tekstin nettisivun, missä mä puhun sitä hyvää hirvenlihaa metsästä ja rasva on terveellistä, niin sillä samalla lauserakenteella, millä mä haen samoilla sanoilla siinä samassa järjestyksessä, niin ei enää tuukkaan sitten se sama hakutulos, joka on sinänsä aika hämmentävää, koska ne ihmiset, jotka ei tiedä sitä, että sellainen työkalu on olemassa ja sitä käytetään, ja kun sä haet tietoa ja haluaisit monenlaisia näkemyksiä esimerkiksi voista tai hirvenlihasta tai lihasta yleensä, nyt tässä tapauksessa, niin kun sä et tiedä sitä, että sellaista työkalua käytetään, niin silloin sulle se uusi totuus onkin se sivu, minkä ne sulle on ohjannut sillä uudella hotlinkillä, uudella linkillä siitä, minkä ne on muuttanut sillä uudella moderointijärjestelmällä. Niin se ei näy sille normaali käyttäjälle, joka ei sitä tiedä, niin millään lailla. Se luulee, että se meni oikean tiedon pariin, mutta se ei ollutkaan oikeaa tietoa, vaan se oli ohjattua tietoa. Ja tietenkin ainahan Google on jollakin lailla ohjannut, ja sen hakusysteemin tarkoituskin on ollut ohjata, mutta nyt sitä ruvetaan ohjaamaan sillä lailla, kuten WHO ja YK haluaa. Eli niillä on tietyt ohjeet lihansyönnistä, tietyt ohjeet rasvan käytöstä, tietyt ohjeet lääkkeistä, tietyt ohjeet injektioista. Niillä on kaikki niihin ohjeet. Ja nyt sitten Google ajaa nyt sitten sillä moderointitekniikalla hakusanojen kautta nettisivujen hakutuloksien tulosta muokattavaksi tai muokataan siten, että ne ei enää ohjaudu niihin oikeisiin, niin sanotusti oikeisiin alkuperäisiin sivuun, vaan sitä ohjautumasta estetään ja ohjataan heidän mielestään, eli WHO-mielestä oikein. Oliko hankalasti selvitetty? Niin sehän tekee nyt vähän semmoisen ongelman, että jos mietitään, että meillä esimerkiksi on Wikipedia, jota pidetään niin kuin internetin tietosanakirjana, niin kuinka sen tulee käymään. Sitten jos mietitään, että me olemme ennen ostaneet sanakirjateoksen, semmoisen 15 sana, siis semmoista tietosanakirjaa, johon selitetään kaikki objektiivisesti tai sillä lailla, että siinä ei ole poliittisia vaikutteita taustalla, vaan sinne kerrotaan sekä että asioista joka suunnalta, jokaisen asian hyvistä ja huonosta puolesta, niin se estetään, halutaan nyt estää, halutaan vain, että kaikki tekee niin kuin joku haluaa. Tässä on se hyvä puoli, että tällä ei liho. Mutta. Eli nyt sitten olemme sellaisessa käännekohdassa, jossa ja kun, jos ja kun nämä muutokset näihin alaikäisten sosiaalimedioihin tulevat, että niiltä halutaan estää se tietynlainen tiedonsaanti, niin he kasvaa suoraan siihen uuteen aikaan, jossa hakutuloksia moderoidaan ja ohjataan jonkun muun haluamalle sivulle. Niin, että mietinpä sitä sitten, että
miten meidän käy, miten monipuolisen tiedon, tutkitun tiedon, monipuolisten näkemysten, eri tutkijoiden, eri tutkimuksien tulokset tullaan näkemään internetissä tämän muutoksen jälkeen.